No on ne sille, että kyllä mä pinnalla pysyn varmaan. Mutta aja lyhyessä lenkkiä, aja tästä ohi, niin mä jään pois, jos tuntuu siltä, että niin, että älä lähde heti pitkälle lenkille. Nyt Taisto TV-kameralle Taisto, saanko kommenttia, onko luistelutyyli vai perinteinen? Se on toi perinteinen tyyli, joo. Oikein perinteinen. Tätä meni vähän liian kovaa, kun oli mutta sitten lopussa taidettiin mennä kumminkin samaa vauhtia jo. Ota rauhallisesti tämä startti, että... Kyllä se startti pitäisi olla semmonen nopea, että niin, no pääsee joo, pinnalle. mutta meinaan tämä valmistautuminen rauhallisesti. Kyllä se startti pitää olla tietenkin nopea, eihän se muuten tapahdu. Vedestä on helpompi, mutta kokeile. Lähit sinä vedestä? Ja tossa putoo eka tonne. Nyt! Oi hei! Mä en oo ikinä laiturilta lähtenyt. Se oli eka kerta. Joo, sit ruvetaan näyttelee. Käsimerkkiä, joo, ja huuto. Kotoselällä. Se ei tullut hypittyä kyllä yhtään. Nyt lähti laiturin.